Ylöjärven pääkirjasto Leijan lastenosastolla on luettavaa ja koettavaa perheen pienimmille. Lastenosaston keskiosaan on sijoitettu helpommin löydettäväksi suosituimpia kuvakirjasarjoja ja kysyttyjen tekijöiden kuvakirjoja. Näistä laatikoista ja hyllyistä löydät esimerkiksi Mauri Kunnaksen ja Richard Skerin kirjoja, Aino Havukaisen Tatu ja Patu ja Veera-sarjat, Ryhmähaun, Pipsa Possun ja Nalle Puhin. Samasta paikasta löydät myös tunnetaitoihin liittyviä kuvakirjoja sekä erilaisia elämäntapahtumia, kuten sisaruksen syntymää, avioeroa ja kuolemaa käsitteleviä kuvakirjoja. Näiden hyllyjen edessä on palvelutiskistä katsoen sijoitettu myös lasten kuvatietokirjat sekä kuvakirja- ja kuvatietokirjauutuudet. Kirjalaatikoiden vasemmalla puolella asiakaspalvelutiskistä nähden ovat muut kuvakirjat ja oikealla puolella puolestaan lasten satukirjat. Lastenosaston keskellä on puolestaan satuhuone, jossa kirjasto järjestää lapselle satutunteja. Satuhuoneen vieressä ovat paksulehtiset kirjat perheen pienimmille. Paksulehtisten joukosta on nostettu esiin joitakin kategorioita, kuten numerot ja kellokirjat. Satuhuoneen ja paksulehtisten välissä on myös lukupaikka lapsille. Paksulehtisten toisella puolella ovat lasten runokirjat sekä vieraskieliset lastenkirjat. Satukirjahyllyn toisella puolella sijaitsevat helppolukuiset kirjat, joita on saatavilla myös tavutettuna ja suuraakkostettuna. Helppolukuisista löydät sellaiset suositut sarjat, kuten Risto Räppääjä, Pilkin koiramies, Sinttukirjat ja tietysti Mestari etsivä Peppusen. Helppolukuisten käytävällä on lisäksi lasten DVD:t, satuäänitteet, lasten musiikki-CD-levyt ja lasten nuorttikirjat.